tänään on joulukuun 28. päivä. Nimipäivä Pia ja viattomien lasten päivä juhlapäivä. Viattomien lasten päivä on kristinuskossa juhlapäivä, jota vietetään niiden betlehemiläisten lasten muistoksi, jotka kuningas Herodes Matteuksen evankeliumin 2. luvun mukaan surmautti. 1. Viattomien lasten päivä. Kuningas Herodes käskee surmata kaikki alle 2-vuotiaat lapset, jotka ovat syntyneet Betlehemissä varmistaakseen, että ilmoitettu Messias, tuleva Israelin kuningas, surmataan. Nuzio di Boningegnan maalaus vuodelta 1311. Kuningas Herodes käskee surmata kaikki alle 2-vuotiaat lapset, jotka ovat syntyneet Betlehemissä varmistaakseen, että ilmoitettu Messias, tuleva Israelin kuningas, surmataan. Nuzio di Boningegnan maalaus vuodelta 1311. Valtio. Kristillisissä maissa. Tyyppi. Uskonnollinen juhlapäivä. Vietetään 28. joulukuuta. Järjestämistiheys. Vuosittain. Päivää vietetään useimmissa kristillisissä maissa 28. joulukuuta. Espanjassa ja latinalaisessa Amerikassa kyseisenä päivänä on tapana tehdä piloja muiden maiden aprillipäivän tapaan. Ruotsissa ja Suomessa viattomien lasten päivä oli ennen vuotta 1774 pyhäpäivä, 4. joulupäivä. 2.3. se oli niin sanottu pikkupyhä eli päivä, joka oli niin pyhä, ettei saanut tehdä työtä, mutta ei niin pyhä, että olisi pitänyt viettää sitä uskonnollisen hartaasti. Suomen evankeisluterilaisessa kirkossa viattomien lasten päivä, 4. joulupäivä on evankeliumikirjassa ja siten kirkkovuoden 1. juhlapäivä. 4. sitä vietetään, kun kyseinen päivä sattuu sunnuntaille. Betlehemin lastenmurha. Raamatun kertomus. Betlehemin lastenmurha oli Matteuksen evankeliumin mukaan Juudean kuningas Herodeksen käskystä pian Jeesuksen syntymän jälkeen toimeenpantu 2-vuotiaisiin ja sitä nuorempiin poikiin kohdistunut joukkomurha. 1. Raamatun mukaan Herodes määräsi joukkosurman toteutettavaksi, jotta hän ei menettäisi valtaansa vastasyntyneelle juutalaisten kuninkaalle, jonka itämaan tietäjät kertoivat syntyneen. Giotto di Bondonen maalaus Pyhät viattomat. Joukkomurhan uhreja, joista käytetään nimitystä viattomat lapset tai pyhät viattomat, on pidetty ensimmäisinä kristittyinä marttyyreina. Kreikkalaisen perimätiedon mukaan heitä olisi ollut yli 14 000, eräiden keskiaikaisten käsitysten mukaan jopa 144 000, mutta koska Betlehem oli pieni paikkakunta, uudempien arvioiden mukaan siellä olisi tuolloin ollut enintään parikymmentä näin nuorta poikaa. 2. Monet nykyiset tutkijat pitävät kertomusta lastenmurhasta pelkkänä legendana, koska siitä ei Matteuksen evankeliumin lisäksi ole mainintoja muissa lähteissä, ei esimerkiksi Josepuksen teoksissa eikä myöskään muualla Uudessa testamentissa. 3. Tapahtumat Raamatun mukaan. Matteuksen evankeliumin mukaan itämaan tietäjät saapuivat Jerusalemiin nähtyään idässä tähden, jonka he selittävät merkinneen ennustetun juutalaisten kuninkaan syntymää. Kun he saapuivat Herodeksen luo, tämä kutsui kirjanoppineet koolle tiedustellakseen heiltä, missä Messiaan oli ennustettu syntyvän. Nämä vastasivat luukmalla Miikan kirjasta katkelman, jonka mukaan Messias syntyisi Betlehemissä. 4. Tämän kuultuaan tietäjät menivät Betlehemiin, jossa he löysivät Jeesuksen ja antoivat hänelle kalliita lahjoja. Unessa Jumala varoitti heitä enää tulemasta Herodeksen luo, minkä vuoksi he palasivat toista kautta kotimaahansa. Kun tietäjät eivät Herodeksen pyynnöstä huolimatta palanneet hänen luokseen, hän raivostui ja määräsi kaikki 2-vuotiaat ja sitä nuoremmat lapset surmattaviksi Betlehemissä ja koko sen ympäristössä. Sitä ennen Jumala oli kuitenkin unessa varoittanut Joosefia, että Herodes tavoitteli lapsen henkeä, minkä vuoksi tämä pakeni Marian ja Jeesuslapsen kanssa Egyptiin ja palasi sieltä vasta, kun Herodes oli kuollut. 5. Matteuksen evankeliumissa selitetään myös, että tällöin toteutui Jeremian kirjassa esiintynyt profetia, jonka mukaan Raakel etsii lapsiaan eikä lohdutuksista huoli, sillä heitä ei enää ole. 6. Legendaa vai historiaa? Käännös suomeksi. Tämä artikkeli tai sen osa on käännetty tai siihen on haettu tietoja muunkielisen Wikipedian artikkelista.
Herodes 73-4 EA oli syntyjään idumealainen ja roomalaiset olivat asettaneet hänet Juudean, Samarian ja Galiliin kuninkaaksi. Matteuksen kertomus sopii yhteen sen kanssa, mitä Herodeksen luonteesta tiedetään. Hän oli häikäilemätön puolustaessaan valtaansa ja tunnettiin julmuudestaan. Lastenmurhaa ei kuitenkaan mainita Luukkaan evankeliumissa eikä Josepuksen teoksissa. Josepus kertoo useita esimerkkejä siitä, mitä Herodes saattoi tehdä valtansa säilyttämiseksi, mainiten ettei hän koskaan lakannut kostamasta niille ja rankaisemasta joka päivä niitä, jotka olivat asettuneet hänen vihollistensa puolelle. 7. Kun Josepus ei kuitenkaan mainitse Betlehemin lastenmurhaa, jotkut historioitsijat ovat päätelleet, ettei sitä todennäköisesti ole tapahtunut. Vermes ja Sandös pitävät tarinaa keksittynä heitsografiana 8 ja Maio kirjoitti vuonna 1998, että useimmat viimeaikaiset Herodes suuren elämän tutkijat kiistävät sen täysin. 9. Eisenman on väittänyt aiheena kertomukseen olevan sen, että Herodes murhasi muutamat omista pojistaan, mistä myös Josepus kertoo, samoin eräs ensimmäisellä vuosisadalla kirjoitettu juutalainen apokryfikirja, jossa esiintyy tällainen profetia. Julma kuningas seuraa hasmonealaisia pappeja. Hän surmaa kaikki nuoret. 10. Tätä Eisenman kommentoi sanomalla, että tämän mukaan Herodes todella surmasi kaikki juutalaiset lapset, jotka saattaisivat syrjäyttää hänet, kuten Mat. 2:17 sanotaan, mutta kysymys on hänen omista makkabealaissyntyisistä lapsistaan. 11:12. Kertomuksen Betlehemin lastenmurhasta on myös väitetty saaneen vaikutteita vanhan testamentin kertomuksesta, jonka mukaan vähän ennen Mooseksen syntymää Faarao oli määrännyt kaikki israelilaisille syntyvät poikalapset surmattaviksi. 3.13. R.T. Franz sitä vastoin pitää kertomusta historiallisesti uskottavana. Hänen mukaansa olisi ollut epätodennäköistä, että Josepus olisi asiasta maininnut, sillä koska kysymys oli pienestä kaupungista, uhrien lukumäärä oli pieni verrattuna muihin Herodeksen surmauttamiin henkilöihin. Koska Mooseksen syntymäkertomuksen mukaan vain vastasyntyneet pojat surmattiin, kertomus Betlehemin lastenmurhasta ei Fransin mukaan ole voinut syntyä sen pohjalta eikä se selitä viittausta kaikkiin alle 2-vuotiaisiin. Hänen mukaansa Matteuksella oleva viittaus Jeremiaan kirjaan ei myöskään ole ollut kertomuksen aiheena, vaan se on siihen myöhemmin liitetty kommentti. Tästä hän on päätellyt, että lastenmurha on todennäköisesti tapahtunut niin kuin Matteuksen evankeliumissa kerrotaankin. 14. Aiheen käsittely taiteessa ja kirjallisuudessa. Cornelis van Haarlem, Viattomien murha, 1590, Rijksmuseum. Keskiaikaisissa näytelmissä olivat usein aiheena Raamatun tapahtumat, myös Betlehemin lastenmurha. Esimerkiksi Englannin Coventryssä esitettiin näytelmää, johon kuuluva aiheeseen liittyvä laulu tunnetaan nykyään nimellä Coventry Carol. Ordo Rahelis on perinteinen neliosainen näytelmä, johon itse lastenmurhan lisäksi kuuluvat pako Egyptiin, Herodes Arkelaoksen valtaantulo ja paluu Egyptistä sekä oleellisesti myös Raakelin itku Jeremian profetian toteutumisen vuoksi. Betlehemin lastenmurhaa käsitellään myös suomalaisessa Tiernapoikien joulunäytelmässä. Sen mukaan surmatut lapset olisi heitetty virtaan, vaikka Raamatussa ei niin sanota. Uudemmassa kirjallisuudessa aiheeseen liittyvät muun muassa Wyndham Lewisin trilogia The Human Age sekä Albert Camus'n novelli La Truth. Betlehemin lastenmurha on ollut yleinen aihe myös kuvataiteessa. Siihen liittyviä maalauksia ovat tehneet esimerkiksi Rubens, Cornelis van Haarlem ja Nicolas Poussin. Rubens, Betlehemin lastenmurha, Toronto. Muistopäivä. William Holman Huntin maalaus Triumph of the Innocents. Betlehemin lastenmurhan uhrien muistopäivää, viattomien lasten päivää vietetään katolisessa, anglikaanisessa ja luterilaisessa kirkossa 28. joulukuuta. Eräissä syyrialaisissa kirkkokunnissa heidän muistopäivänsä on 27. joulukuuta, 2 ortodoksisessa kirkossa 29. joulukuuta, 15. Herodes, Juudean kuningas, historiallinen Jeesus.
Historian tutkimuksen ennallistus Jeesus Nasaretilaisesta historiallisena henkilönä hyvää viattomien lasten päivää viaton lapsi.